Kiitos. Eli puhun tässä mun osiossa nyt vähän täältä oikeusnäkökulmasta, eli toki sateenkaarinuorten kohdalla on tärkeää tarkastella monenlaisia asioita, että sekä sitä, että miten se hyvinvointi toteutuu ja miten sitä voidaan tukea, mutta tämä oikeusnäkökulma ja miten ne oikeudet toteutuu on tietysti myös yksi tulokulma, ja käyn tässä myös vähän semmoista ohjaavaa tärkeää lainsäädäntöä läpi. Ja aloitetaan ihan tämmöisillä luvuilla, mitä tuossa aiemmin ei kerrottu käydä läpi, eli kuinka paljon sateenkaarilapsia ja nuoria on. Eli me tiedetään näistä THL:n kouluterveyskyselyistä, mitä viime vuosina on tehty, että semmoinen noin 10-12% ikäluokista toisella asteella on seksuaaliselta suuntautumiselta jotain muuta kuin heteroita. Ja sitten taas jotain muuta kuin cissukupuolisia on noin 5%. Ja on tosi tärkeää muistaa, kun puhutaan tässä koko ajan sateenkaarinuorista, sateenkaarilapsista, niin ettei myöskään ajatella sitä semmoisena jonain homogeenisena ryhmänä nuoria, vaan on tietenkin tosi moninaisia, ja myöskään, että kaikki moninaisuus ei aina tule esiin kyselyissä ja tilastoissa. Että tämä ryhmä käsittää myös muiden vähemmistöjen edustajia. Eli vähän palaankin sitten tuolla myöhemmissä osioissa siihen, että mitä se tarkoittaa, jos kuuluu moneen vähemmistöön, ja siitä tulee tietysti niin kuin sekä kertautuvia vaikutuksia että sitten omanlaisiaan vaikutuksia, niin sanottua moniperustaista syrjintää. Miksi me halutaan puhua sateenkaarilasten oikeuksista? Niin toki, kuten kaikki lapset, niin myös sateenkaarilapset on oikeuksien haltijoita, joita täytyy kuulla heitä koskevissa asioissa. Ja sateenkaarevuus tai seksuaalisen suuntautumiseen ja sukupuoleen liittyvät kysymykset on ehkä sellaisia, mitkä usein yhdistetään nimenomaan aikuisiin tai ehkä nuoriin aikuisiin, mutta sateenkaarilapset jää helposti näkymättömiin. Ja kuitenkin esimerkiksi YK:n lapsen oikeuksien komitea tunnistaa nämä sukupuoleen ja seksuaaliseen suuntautumiseen liittyvät syrjintäperusteet, eli sen, että lapset kohtaa syrjintää sen perusteella, että kuuluu näihin vähemmistöihin. Sateenkaarilapset ja nuoret on myös esimerkiksi erilaisissa kansallisissa toimintaohjelmissa nimetty erityisen haavoittuvaksi lapsiryhmäksi, joka sitten status tavallaan oikeuttaa tällaisiin erityisiin suojelutoimenpiteisiin. Ja tämä lapsen oikeuksien sopimushan tietysti sitoo Suomea juridisesti ja ohjaa myös sit muuta tätä lainsäädäntöä ja esimerkiksi lapsistrategioita ja muita, mikä sitten näkyy siinä, että sateenkaarilapset siellä on yhtenä ryhmänä, joita tulee suojella, joiden oikeuksia tulee edistää. No sitten muuta ohjaavaa tämän tavallaan ihmisoikeuskehikon lisäksi on tietysti meidän lainsäädäntö, jota toki ohjaa ne sitoumukset, kansainväliset sitoumukset, eli meillä yhdenvertaisuus- ja tasa-arvolait on sellaiset, missä on näitä syrjinnän kieltoja ja edistämisvelvoitetta. Pahoittelen, että tässä on aika paljon tekstiä tässä slaidilla, mutta halusin tähän nämä niin kuin keskeiset lainsäädännön pointit laittaa. Eli meillä on yhdenvertaisuuslaki, jonka mukaan ketään ei saa syrjiä henkilöön liittyvän syyn perusteella. Ja nämä syrjintäperusteet sisältää seksuaalisen suuntautumisen, eli se mainitaan ihan siellä laissa. Ja yhdenvertaisuuslain mukaan jokaisella tulee siis olla samanlaiset mahdollisuudet osallistua ja tulla kohdelluksi riippumatta omasta taustasta, eli muun muassa tästä seksuaalisesta suuntautumisesta. Tasa-arvolaissa taas kielletään syrjintä sukupuolen perusteella, ja sen mukaan jokaiselle tulee taata tasa-arvoiset mahdollisuudet ja tasa-arvoinen kohtelu riippumatta tosiasiallisesta tai oletetusta sukupuolesta, sukupuoli-identiteetistä tai sukupuolen ilmaisusta. Ja nämä lait tietenkin yhdessä perustuslain ja muun lainsäädännön ohella suojaa siis seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjä syrjinnältä. Eikä pelkästään suojaa syrjinnältä, vaan myös määrittää velvoitteita erilaisille toimijoille ja tahoille edistää tätä yhdenvertaisuutta ja tasa-arvoa aktiivisesti siinä omassa toiminnassa. Ja tämä velvoitehan koskee esimerkiksi julkisia toimijoita, viranomaisia, koulutuksen järjestäjiä ja muita julkista rahoitusta nauttivia järjestöjä muun muassa. Eli esimerkiksi nuorisojärjestöillä tämmöinen selkeä velvoite tulee sieltä ministeriöltä.
Ja mitä tämä edistäminen sitten konkreettisesti tarkoittaa, niin siihenkin varmasti palataan tämän päivän aikana moneen kertaan. Mutta että semmoisia selkeitä keinoja, mitä siihen käytetään, niin olisi hyvä käyttää on tietysti tämä yhdenvertaisuussuunnittelu ja siihen liittyvät erilaiset konkreettiset, nimenomaan konkreettiset toimenpiteet. Sitten vähän tarkemmin siihen syrjinnän määrittelyyn, niin mä ajattelin, että se itse syrjintä tietenkin on aika selkeää, että se voi olla joko välillistä tai välitöntä syrjintää, mutta sitten ehkä semmoinen asia, mikä usein saattaa helposti unohtua, on se, että myös häirintä on siis lain tarkoittamaa syrjintää. Ja mä laitoin tähän sen takia näitä häirinnän määritelmiä, että se on mielestäni tärkeää niin kuin myös tässä väkivallasta puhuttaessa niin huomioida, koska sit häirintä tulee tietysti hyvin, hyvin lähelle sitä väkivaltaa ja usein menee päällekkäinkin ja vähintäänkin sitten henkistä väkivaltaa tällä häirinnällä voidaan tehdä. Eli häirintä siellä yhdenvertaisuuslaissa määritellään niin, että se on ihmisarvoa loukkaavaa käyttäytymistä, jolla luodaan henkilöä halventava tai nöyryyttävä, uhkaava, vihamielinen tai hyökkäävä ilmapiiri. Ja tämä yhdenvertaisuuslaissa toki siis tarkoitettu häirintä perustuu näihin kiellettyihin syrjintäperusteisiin, eli se voi tapahtua esimerkiksi seksuaalisen suuntautumisen perusteella. Ja sitten taas tasa-arvolaissa määritellään seksuaalista häirintää ja sukupuoleen perustuvaa häirintää. Ja seksuaalinen häirintä toki sanallista, sanatonta, fyysistä luonteeltaan nimenomaan seksuaalista, ei toivottua käytöstä, jolla joko tarkoituksellisesti tai tosiasiallisesti loukataan henkilön henkistä tai fyysistä koskemattomuutta erityisesti luomalla uhkaava, vihamielinen, halventava, nöyryyttävä tai ahdistava ilmapiiri. Ja minusta tässä on tärkeää huomata, että tosiaan se ehkä mitä niin kuin ajatellaan useimmin seksuaalisena häirintänä, niin voi olla niin kuin semmoista jotain fyysisen koskemattomuuden loukkaamista tai jotain rivoja tavallaan suoraan sulle kohdennettuja kommentteja, mutta se voi tosiaan myös olla vaan siihen niin kuin ilmapiiriin vaikuttavaa, että yleistä tavallaan seksuaalissävytteistä kommentointia esimerkiksi, että sen ei tarvitse myöskään kohdistua johonkin tiettyyn henkilöön. No sitten tämä sukupuoleen perustuva häirintä on taas sukupuoleen, sukupuoli-identiteettiin tai sukupuolen ilmaisuun liittyvää ei-toivottua käytöstä, joka ei ole luonteeltaan seksuaalista ja jolla taas loukataan henkilön henkistä tai fyysistä koskemattomuutta ja luodaan tämmöinen uhkaava, vihamielinen, halventava, nöyryyttävä tai ahdistava ilmapiiri. Eli tämä siis esimerkiksi voi olla semmoista loukkaavaa käytöstä, joka kohdistuu ihmiseen hänen niin kuin vaikka transsukupuolisuuden vuoksi. Tässä siis näitä häirinnän määritelmiä. Tiedetään, mistä puhutaan tänään. No sitten tästä yhdenvertaisuuden edistämisestä muutama sana. Eli tosiaan mainitsinkin aiemmin, että se on sellainen velvoite, mikä monilla tahoilla on. Ja tässä on tosi tärkeää huomata, ensinnäkin se, että yhdenvertainen kohtaaminen vaikka palveluissa ei tarkoita sitä, että annetaan samanlainen kohtelu kaikille. Se, että palvelut on yhdenvertaisesti tarjolla kaikille, ei riitä. Sillä jos me ei siellä palveluissa tunnisteta niitä ihmisiä, heidän tarpeitaan ja tavallaan haavoittuvuuksia, mitkä myös voi seurata siitä vähemmistöön kuulumisesta, siitä sukupuoli-identiteetistä tai sukupuolen ilmaisusta tai seksuaalisesta suuntautumisesta. Jos me ei huomioida niitä rakenteellisia seikkoja, jotka vaikuttaa heidän elämään, esimerkiksi syrjintää, syrjinnän pelkoa ja muita tekijöitä, niin se kohtaaminen itse asiassa jää vajaaksi ja myös ne tavallaan interventiot tai se tuki, mitä me halutaan antaa, niin se voi jäädä vajaaksi, koska silloin me ei tunnista tästä ihmistä myöskään kokonaisena tai niitä hänen elämäänsä vaikuttavia asioita. Sen lisäksi pitäisi kiinnittää huomiota niin sanottuun sosiaaliseen saavutettavuuteen, eli siihen, että me tehdään aidosti niistä palveluista kaikille saavutettavia madaltamalla niitä kynnyksiä, mitkä usein voi olla näkymättömiä enemmistöön kuuluville ihmisille, eli joilla ei itse ole sitä kokemusta siitä, että kohtaa vaikka tietynlaista syrjintää, ennakkoluuloja tai muuta. Myöskin se syrjinnän pelon lievittäminen erilaisilla toimenpiteillä, esimerkiksi viestinnän avulla ja myöskin vaikka kouluttamalla henkilökuntaa ja tekemällä oikeasti siitä ilmapiiristä sellaisen, että sinne on turvallista ja hyvä tulla sinne palveluihin.
Ja toisaalta tietysti laissakin on määritelty, että positiivinen erityiskohtelu, eli semmoiset tavallaan tukevat toimenpiteet, joilla pyritään vähentämään niitä rakenteellisen ja muun syrjinnän haitallisia seurauksia, niin ne on erittäin toivottavia ja niitä ei siis myöskään ajatella syrjintänä vaan se on nimenomaan sitä syrjinnän vaikutusten poistamista tai lievittämistä. Eli tosiaan velvollisuutena on siis ennaltaehkäistä sitä syrjintää, eli ei pelkästään puuttua siihen, sekä aktiivisesti ja suunnitelmallisesti edistää yhdenvertaisuutta ja myös viestiä siitä yhdenvertaisuuden edistämistoimenpiteestä. Eli sehän on aika paljon se, että vaikuttaa, että minkälainen mielikuva ihmisillä on sitten jostakin tietystä palvelusta vaikkapa, ja siihen se viestintä nimenomaan pyrkii vaikuttamaan. No, silloin kun me halutaan onnistuneesti edistää yhdenvertaisuutta, niin meidän tietysti pitää kuulla myös niitä ihmisiä, joita se asia koskee, eli esimerkiksi seksuaali- ja sukupuolivähemmistöihin kuuluvia ihmisiä, joilla on kokemusta siitä syrjinnästä, jotka osaa sitten myös kertoa, että mitkä on niitä tekijöitä, mitkä vaikka tietyssä palvelussa vähentää luottamusta tai turvallisuuden kokemusta. No sitten vähän joitakin keskeisiä oikeuksia, jotka ehkä ei aina toteudu niin hyvin, jotka nimenomaan sateenkaarilapsia ja sateenkaarinuoria nyt koskee. Eli ensimmäisenä nostan tähän oikeuden tietoon ja oikeuden tietoon myös seksuaalisen suuntautumisen ja sukupuolen moninaisuudesta. Ja tämä on hirveän keskeistä ja tärkeää silloin, kun me halutaan antaa lapsille ja nuorille se tila tavallaan pohtia omaa identiteettiä ja kasvaa ja niin kuin tavallaan tutustua itseensä ja myös löytää niitä sanoja kuvaamaan itseään. Niin jos nuoret ei saa tietyssä iässä, vaikkapa jo alakoulu- yläkouluiässä sitä tietoa siitä, mitä on vaikkapa transsukupuolisuus, niin he ei välttämättä, toki nykyään on internet ja näin, mutta kyllä niin kun näkisin, että ja onkin niin, että nykyään opetussuunnitelmissakin kouluilla on se velvollisuus sitä tietoa antaa. Ja se voi olla nuorelle ihan valtavan merkittävä asia, että hän saa oikealla hetkellä sen tiedon ja tunnistaa tavallaan sen pohdinnan myös itsessään ja pääsee siitä sitten eteenpäin. Toisaalta kouluun liittyvä toinen asia on tietysti oikeus turvalliseen kouluympäristöön ja tietysti myös oikeus turvalliseen perheympäristöön. Ja näissä tullaan sitten just näihin väkivallan teemoihin ja väkivallan kokemuksiin, jotka tosiaan sateenkaarinuorilla on yleisempiä koulussa kuin muilla nuorilla, sekä sateenkaarinuoret myös kokee enemmän henkistä ja fyysistä väkivaltaa vanhemmiltaan. Lisäksi oikeus näkyvyyteen, eli Teija siitä tuossa aiemmin jo vähän puhukin, että on oikeus tulla itse näkyväksi ja nähdyksi, ja myös, että ne identiteetit tulee näkyväksi ja nähdyksi, eli niin, että moninaisuus näkyy ihan sieltä lapsuudesta saakka, vaikkapa saduissa tai oppimateriaaleissa. Myös seksuaalikasvatuksesta puhutaan tarkemmin tässä webinaarissa myöhemmin, mutta oikeus yhdenvertaiseen ja myös sukupuolisensitiivisen tai sukupuolittamattomaan seksuaalikasvatukseen on tosi tärkeää. Ja myös ihan pienestä lapsesta alkaen se, että lapset saa tämmöistä ikätasoista kehotunnekasvatusta, eli sitä, että heillä on ne hyvät turvataidot ja muuta, niin he osaavat sitten myös sanottaa niitä omia tarpeitaan ja rajojaan jo ihan alusta alkaen, mikä tietysti on tärkeä suojaava tekijä sitten myöhemmässä iässä myös. Ehkä niin kuin tässä kaikessa tosi keskeinen käsite ja myös sieltä lapsen oikeuksien sopimuksesta tuleva punnintaperiaate on tämä lapsen edun ajatus ja se, että ihan kaiken lapsen edun arvioinnin tulisi myös perustua siihen tutkittuun tietoon. Eli kuten Teija vaikka aikaisemmin sanoi siitä, että me tiedetään tutkimuksista, että silloin jos lapsi tulee kutsutuksilla omalla valitulla nimellään ja tulee nähdyksi siinä sukupuolessa, minkä hän itse kertoo ja sanottaa, niin silloin me tiedetään tutkimuksista, että lapsi voi paremmin silloin, kun nämä asiat toteutuu. Eli esimerkiksi tässä se lapsen edun arviointi tulisi aina perustua tähän tietoon tutkimuksista. No sitten vähän vielä näistä oikeuksien toteutumisesta.
Eli intersukupuolisten kohdalla tosiaan Teija vähän kävikin läpi sitä tilannetta näistä leikkauksista, mitä pienille lapsille saataan tehdä näistä operaatioista, joilla muokataan sitten niitä syntymässä havaittavia sukupuolipiirteitä, kehon sukupuolitettuja piirteitä. Ja näistä kyseisistä operaatioista tosiaan on saatu ihan noottia kansainvälisesti erilaiset ihmisoikeustoimijoilta, eli on saatu tällaisia suosituksia siitä, että intersukupuolisten ihmisten perus- ja ihmisoikeustilannetta tulisi Suomessa parantaa ja tulisi turvata tämä oikeus keholliseen koskemattomuuteen ja itsemääräämisoikeuteen. Eli silloin, kun lapsi on juuri syntynyt, niin hän ei tietenkään itse voi antaa suostumusta vielä yhtään mihinkään leikkauksiin. Ja sen takia ne varhaislapsuudessa tehtävät leikkaukset tai muut toimenpiteet pitäisi siltä osin, kun ne ei ole lääketieteellisesti välttämättömiä, niin viivyttää sinne, kun lapsi voi sitten, tai nuori voi antaa sen suostumuksen näihin toimenpiteisiin. Ja on todettu, että nämä leikkaukset ja muut toimenpiteet, joita varhaislapsuudessa tehdään, jotka kosmeettisesti muokkaa sit niitä piirteitä, jotta lapsi paremmin sopisi siihen meidän sukupuolijärjestelmään, voivat aiheuttaa traumoja sekä lapselle että vanhemmille ja vaikuttaa negatiivisesti kiintymyssuhteiden muodostumiseen lapsen ja vanhempien välille. Tässä on kyse siis kehon ja koskemattomuuden rajojen rikkomisesta, ei pelkästään sillä yhdellä leikkauksella, vaan usein ne leikkaukset on myös toistuvia sitten lapsen kasvaessa ja kehittyessä, jos se keho ei lähdekään kehittymään siihen suuntaan, kun on ajateltu, ja joudutaan sitten korjailemaan myöhemmin. Ja myös tähän liittyvä salailu ja häpeä tietysti kuormittaa yksilöitä ja näitä perhesuhteita. No sitten transnuorten kohdalla muutamia oikeuksien toteutumisen haasteita tai tätä tilannetta ylipäänsä, niin tällä hetkellähän Suomen lain mukaan juridisen sukupuolen vahvistaminen ei ole lainkaan mahdollinen alaikäisille, eli se juridinen sukupuolen korjaaminen. Eli se on mahdollista vasta siitä täysi-ikäisestä eteenpäin ja aikamoisen prosessin jälkeen myöskin. Nimenmuutos sen sijaan on mahdollinen 15-vuotiaana. Ja sitten tämmöisiä ehkä turvattomia tilanteita, mitä lapsi voi kohdata tai nuori voi kohdata silloin, kun ristiriita ilmenee sen lapsen juridisen sukupuolen ja hänen sukupuolen ilmaisunsa perusteella. Eli tavallaan tämmöiset oletukset menee ikään kuin ristiriitaan ja voi aiheuttaa sitten hämmennystä ja myös turvattomuutta. Esimerkiksi tilanteissa, joissa bussikortit ja kirjastokortit on vielä sukupuolitettu ja sen juridisen sukupuolen mukaan. Ja ehkä epäilen, että lapsella ei olekaan oma kirjastokortti tai bussikortti, vaan hän onkin jonkun toisen kortilla liikkeellä. Ja toisaalta sitten tietysti WC- ja pukuhuoneasioissa ja muissa voi tulla tämmöisiä turvattomiakin tilanteita, joissa ikään kuin kyseenalaistetaan se, että onko tämä lapsi tai nuori oikeassa paikassa ja niin edespäin. Tietysti pääsy terveydenhuoltoon on tosi keskeinen oikeus, joka erityisesti näiden sukupuoliristiriitaa lievittävien hoitojen kohdalla ei tällä hetkellä toteudu transnuorten ja translasten kohdalla oikeastaan kovin hyvin Suomessa, ja siitä on nyt mediassakin julkaistu joitakin tietoja viime aikoina. Kuten tästä oikeustietoon siitä puhuinkin jo, niin on aika paljon tällaista puutetta tästä ikätasoisesta tiedosta näistä teemoista, näkymättömyyttä, tietysti vihapuhetta, josta puhutaan myöhemmin myös tässä webinaarissa, ja sen lisäksi niin sanottuja mikroaggressioita. Eli mikroaggressioilla tarkoitetaan tällaisia loukkauksia, hyökkääviä kommentteja tai mitätöintiä, jotka saattaa välillä olla niin hienovaraisia, että niitä ei ehkä sanoja tai tekijäkään tunnista, mutta jotka tosiasiassa mitätöi nuorten kokemusta tai vähättelee heitä tai jollain tavalla loukkaa sitä heidän identiteettiään. Ja silloin, kun ne kaikki nämä asiat kasautuu nuorille, niin se johtaa tällaiseen, todetusti tällaiseen sisäistettyyn itsesyrjintään, eli siihen, että niitä negatiivisia stereotypioita, mielikuvia aletaan omaksua osaksi sitä omaa identiteettiä ja sitä kautta myös vähän niin kuin sabotoida itseään, eli ei esimerkiksi uskota niihin omiin mahdollisuuksiin vaikka koulutuksessa tai työelämässä.
Siinä olikin itse asiassa mun tätä settiä. Mä vähän mokasin sille, että mulla ei tämä kello näyttää kauhean hyvin, mutta mä toivon, että mä oon käyttänyt mun aikaa jotenkin järkevästi. Ja ehkä lopuksi vielä tämmöinen pari kommenttia, mitä on tullut tuolta niin kuin ihmisoikeustoimijoilta. Eli esimerkiksi Euroopan ihmisoikeusvaltuutettu on todennut, että seksuaali- ja sukupuolivähemmistöihin kuuluvilla lapsilla on oikeus turvallisuuteen ja tasa-arvoon, ja valtioilla on velvollisuus taata nämä oikeudet. Ja toisaalta UNICEF on myös puhunut sateenkaarilasten puolesta, todeten, että kaikilla lapsilla todellisesta tai oletetusta seksuaalisesta suuntautumisesta tai sukupuoli-identiteetistä riippumatta on oikeus syrjinnästä vapaaseen, turvalliseen ja terveeseen lapsuuteen. Ja nämä kaikki samat periaatteet koskee kaikkia lapsia, riippumatta myös vanhempien seksuaalisesta suuntautumisesta ja sukupuoli-identiteetistä.